Grillikylki, te tulette vihaamaan minua, mutta nämä menee 6. Olen pahoillani. Grillikylki menee 6. ja tulee pysymään siellä. Churrot on okei, mut ne ei oo mahtavia, niin mä pistän sen 5. Okei, 2. Joten meillä on 6, 5 ja 2 mennyt. Meillä on 4, 3 ja 1 vapaana. Kolme! Joten 4 ja 1 on jäljellä. 4! Mikä on 1? Antakaa porttikierro sille tyypille, joka laittoi tän Discordiin. Minä Jyri Kakkasin housuun.